Meillä on tällä kertaa raflaava peli arviossa. Prison Architect on ylhäältä alas tyyppinen rakennuspeli, jossa rakennetaan vankilaa. Ja ei mitä tahansa vankilaa, vaan amerikkalaista täydellisen turvallisuuden vankilaa. Ja ihan tutoriaalissa pääsee jopa rakentamaan kuolemaan selli. Ja tämä näin tuomitun niin matkaa sitten sähkötuoliin seurataan tässä näin. Eli kyseessä on melkoisen raflaava peli ja aihe. No, mitä tästä voidaan päätellä? Yksi mitä mä tykkään on sitten tuossa tutoriaalissa sitten pappien toiminnan esittely. Ja oikeastaan niin kuin mä ajattelin, että mä näytän tämän tutoriaalin teille kokonaisuudessa, niin saatte itse vetää johtopäätöksen siitä. Nykyisessä peliversiossa muuten ei ihan noin pieniä sellejä saa tehtyä. Pomoilla tietysti parhaimman näköiset toimisivat. Joo, tässä on roskat pitää viedä ulos, niitä ei voi jättää sinne vankilaan. Joo. Siinä on pappi hommissa. No niin, pomolla on asiaa. Ahaa, meillä on vanki, joka on tuplamurhaaja ja se on tuomittu kuolemaan. Eli pitää rakentaa esittely pelissä niin kuoleman selli. Tässä on työmiehet ja tässä on todellakin niin kuin ihan pikku yksityiskohdista lähtien rakennettava tämä vankila. Kuolemanselliin kirjahylly. Se on muuten jännästi kivasti raamattu tuossa noin. Ja televisio. Voi niinku lattiaankin investoida, jos haluaa. Ja kiviä polkujen varteen. Edward Ramsey, opettaja. Uskoisitko? Et meidän tehtävämme ei ole päättää, jos hän ansaitsee tämän, vaan laki on sen päätöksen tehnyt. Täällä ollaan vaan töissä.
Haluatteko kuulla, mitä se teki? Tiesin, että hän oli kotona. Mielenkiintoinen keskustelu seuraavaksi. Voidaanko me tuomita toinen ihminen kuolemaan? Tämä on selkeästi, että jos pelaaja pääsisi päättämään näistä tuomioista, niin tulisi niin kuin tunteet vaikuttaisi asiaan. Jenkeissähän on niin kuin eri osavaltioilla eri säännöt. Joissain on kuolemantuomio, jossain ei. Mikä on loppujen lopuksi oikeutta? Poliisille, mitä oletkin tehnyt, niin et voi välttää seurauksia. Takaisin ei voi mennä ajassa. Jumala antaa anteeksi. Valtion kanssa se on vähän eri juttu. Määrännyt jotain. Murkista.
ystäväksi tätä kohtaa. Semmoinen tutoriaali tässä pelissä. Ilmeisesti tulevissa versioissa on enemmänkin tarinoita. Tällainen tapaus, kuvaus tällä kertaa. Voitte itse miettiä, että minkä ikäiselle tämä peli sopii.